Finlandia, Double Blast, Dynamo Meta. Tää kenttä taas. Saa nähdä mitä käy. Oh. Tää voice chat. Tässä on vähän randomit kuulostaa voice chatti vai? Sillä. Ei mitään. Syy vasemmalla fasenka. Buket meinaa läikkää. Fasi vasemmalla heikka. Rakeni on tavalla saivut X. Inks suuka vasemmalla. Meidän puolella yksonee. Jos joku sanotaan, niin ei ole yhtään mitään. Team, mennäänkö? Yritän hyökkää vaikka. Sain 52. Sain timin. Pusi oikealla puolella. Tän takia silloin tätä noin. Spesiaali. Kummatkin oikealla puolella. Siis noin slosseri ja se on team vasemmalta. Kraken. Kraken. Joo, mä kuulen. Kraken flankka. Varo. Oi. Buget oikea. Hyvä, saatiin liitä. Hyvä peli. Oikea vasemmalla tavalla. Länkki, länkki. Päätkö? Ei helvetti. On kaikki oikea. Red Speedillä on Kraikeni varmaan. Joo, silloin. Tjena. Respit saa mut oikealla puolella. Onks se vielä Kraken? Joo se. No. Voin sanoa, että on. Ihan sama tää kombo ihan roskaa muutenkin. Ei sille, että nää on loput tosi taas on parempi. Don't tease, ei tosta vaan se tykkää. Oho. Tower control, kelpi tome. Aivan hyvä kenttä. Tää pitäis ainakin Dynamolle olla hyvä mappi. Passi tykkää tääs ottaa meidän tota kortin haltuun. Joo.
muuten sama, mutta 96 ja Spro. Sain varsin. Redspit sai, mut se on... Se on ainoa elossa. Se on ainoa elossa. Kornilla vaan sit. Joo. Se on oikealla puolella maassa. Snipu on niitä. En pussi. Snipu on kuollut. Meidän puussa on yks. Ai jumala. Bro. Varo yks flankka. Katsotaan mistä tulee vihollisen. Tulee aika. Yks on noin ylhäällä. 96 VTK. Bro. Vai luota torni haltuun, jos saat tota... Sain yhden. Se järvi aika hyvä tässä mapissa tornissa. Joo. Käytti Kraken. No taas täysin toi Midle hallusin kontrollin puolesta. Yritän ottaa sitä haltuun. Sain DTM. Sain Fuzzin. The Red Spit, siellä on Kraken. Sain teamin. Red Spit on ainoa elossa. Ja se otetaan taas keskushaltu. Tee parha. Silloin Krakenin hallu. Joo. Sniperi on vasemmalla. Joo, se käyttää sen kohta varmaan. Jep. Aha. Kereikä loppu. Yks on mun XL, yks on mun XL. Spreadersat pro. Sain DTM. Näin, the six on Kraken. En puussu. Puussi on siellä. Sain hänet, sain hänet. Hyvä. Nyt se on Kraken, niin minkälaista? Redspit on kuollut. Sain yhden torin lähellä. Jos näette Kraken, niin sanokaa. Nyt se on tuollut. Mulla ei ole valmiina käytää, kun tulee yksi. Ei olisi pitää vaan käyttää. Redspit on oikealla puolella. Aha. Ylhäällä. Joo. Pidetään Midle halus, me voitetaan tää peli. Siinä myös on kun sitä katsoa. Joo ei ihan hyvä olla tähän asti. Red Spit on niitä pilaa vielä. Fuzzilla on Inksuga. Ja käytti sen. Krakenit tulveri. Sain yhden, sain yhden. Toi on pro. Se on ainoa jäljellä. Yes. Joo. Otetaan pari pistet lisää. Käytiin Inkstrike. Aiem boosto. DTM puol. Onks se vielä siellä? Aiem base tässä. Press pitää puol. Tulee takaa. Saan kaks. Saan pusin. Vai. Ota torni, niin mä menen niitten base. Jop. Aha. Puolit siellä. Tää pro. Joo. Pusketaan vaan pidemmälle. Joo, puolet. Pisteet paljon lisää. Puolin tonnin päälle. Tarvitse kaikkeen wipeaa, mut... Monta keskusta vaikkuumme. Sain zombie. Pussi meinas flänkkää meidät. Käytä sen Kraken. Noniin, 15 sekkaa, yks pushi pitää vielä puolesta. Keskusta saa. Respitti, torni, torille päällä. Vasemmalla puolella on se. Sain. Tornis. Tornissa on Kraken. Kraken, ei tornissa.
Joo. Kuolin ylhäällä. Sain 2. Wipe. Nyt jonkun pitää päästä. Hyvä. Noni. Se meni hyvin. Hyvä peli oli. Hyvä peli, Samu. Kiitos. Tää vielä handlata. Juu, pysyn tällä. Ei, miksi tämmöset pitäis pelaa. Ja toisaalta kyllä on faktaa, en usko, että kukaan näistäkään hirveästi tykkää tästä. Pitäis olla naikilla ainakin ihan ok. Joo. Tässä toi vasemmalla pushu aika järkevällä eikä näkö run speedia, mutta en ole jotenkin pushu. Tari oikeutta. Oikealla puolella on snipu. Treidasin toi Timmin kanssa. Siellä on 96 on sen maksas. Tai toi. Yks. Ja. Oikealla puolella on vuosi. Joo, se sai mut. Saa pusin. Sorceri sai mut, se on oikealla puolella vielä. Sitten tippuu alas oikealla puolella. Traders. Vasemmalta puolelta tulevat. Mene oikealle, mene oikealle. Sai redspinin. Se on keskellä vielä. Fasi. Tulee ylös, paroka. En saa. Ne tulee ihan oikeat. Sain. Hyvältä. Ei oo hyvä pushi vielä. Pääsi on meidän basis. Eihän se oo enää. Sain 52. Redspit saanut. Se on siellä oikea. Se on hyvä, kun redspit on alhaalla, niin sit pannaan pushin. Sain pushin. Hän meinas blänkkää meidät tuolla yhden vasemman puolella. Että sun sen doon. Täällä on Krakeni oikealla puolella. Ah, se sai mut. Se tulee vaan oikealta puolelta ylös snipupaikkaan. Mä sain sun. Sain fasi. Hyvä. Joo, tuo liidi. Liidi. Hyvä. Mä hyppään heti, kun pystyn. Se on mun koeta joku kertaa oikealta. Tai siis sit oikean puolimmaista seinää pitkin. Tai ihan sama mulla on se allus. Yksi mun äksellä. Sä sait sen. 96. Fasi on takana. 3 kuolla, mä otan sen. Sain viimeisen, sain viimeisen. Toi on hyvä liidio. Toi on hyvä. En saanut tradea, se käytti Krakeni. Se toi vasemmalta puolelta. Sain hypyn kanssa sun sen doon. Vit, se oli hieman äijä. Sain yhden tradea. Pasi on vasemman crossen vieressä. Inksuke. Mistä? Vasemmalla. Ne tulee vasemmalta. Pääsi sai mut. Se sai mut. Reimekker sai mut. Se tulee vasemmalta. Sä pikan näinkin. Ei.
52 oikea no niin. Ristiluon. Ne vie sen. Mitäs sä oot? Joku oli piilossa kai meidän lasessa. Tos. Yleensä varsinkin kun sen boksa ottaa, niin jos on ihan lähellä beissiä, niin kannattaa yleensä ottaa se, vaikka ei saisikaan mitään hyvää pussia, koska siinä käy niin helposti just tolla. Eli tavallaan niin kuin joko jättää sen bublan päälle ja sitten tavallaan yrittää tappoa. Tässä ottaa vaan se Rainmaker ja vielä se vaan keskellä, vaikka se kuolisitkin siinä, niin tavallaan siinä on vähän enemmän sitten taas varaa tähän virheet. Ei mitään, tää pitäisi olla taas hyvä meillä. Tall Control Black peli, joo tää on hyvä meillä. Tuo 2-1 niille vasta, ettei mitään hävittää vielä. No ei pitäisi olla vielä mitään hätää. Just tossa Rainmakers vaan tarkkantus. Joo. Et jos haluu stallaa, niin ihan ok, pitää se bublaa. Aikalaan sama. Charger menee oikealta puolta. Joo, se on oikealta puolta. Mä sain bussin. Vasemman puolella oli yksi kuvassa. Siksi mä äksä snipet se on kiipeetä tonne. En saanut solderia, mun äksällä. Tuossa DQ on mun access. Kaksi kaakkeni päällä. Reikän tornis. Sain yhden niistä. Se on yksi on vielä tornis. Inksuga. Se on se torni. Hypätkää vaan siihen. Se Kraken. Liian myös. Sitten ois... Mahi Splatsoon sukee. Pistää defense sen sijaan. Joo, defense on hyvä. No ei kai näkään tuu ekaan.
Sama paitsi pro. Red spit on niitä snipers potus. En saanut ketään kumpaakaan niistä. Kaksi mun äksellä. Voi vai jumasta. Reitasin tiimin kaa. Pasi on siellä jossain takaa. Menk Drakenilla zoneen. Welcome. Sain kaks. Kuolin zoneella, Charselle sanoo. Se on keskellä niiden zoneen. Zone on siksi. Se on ainoa yksi elossa. Sain red spinin. Paasimman jaksas. Tulee sniper battle tallas. Krakella keskellä zoneen. Sain näkselle. Vasemman puolella zoneen. Zonessa. Sain DTM, kuolen zona. Mä hyppään sen kohdalla. No, hei, kai se sniper plätyy. Team hyppäs alas niitä kulmasta. Sai respidin, sai respidin. Sai kaksi niistä. Hyvä. Kyllä tää vielä tästä voi. Respit on nyt tässä näin päätön. Kreikan. Saatiin se, saatiin hottua. Treitasin tiimin kaukaa. Sain Johnen takaisin. Sain yhden. Red pick kelevas, oho. Red spits niitä sniper platina. Nyt se on niitä kuulua. Sain 15. Sen. Sain yhden. Zonella. Tapasin. Yks on elossa, vasemman puolelle zoneen. So. Sulla on Inksuuka. Käytettiin Inksuuka varokaa. Minkä kaavat zone? Noniin. Hyvä. Paljon se on? 3-2. 3-2, me saadaan päättää mappi. Mitä, ei kun meidän mappi on muore, mitä zone, mitä modia me halutaan pelaa? Muore, ja mikä tota? Pitäisikö meidän mennä tower controlilla, vai onks parempia vaihtoehtoja? No, mä ite kyllä kannattaa siis meidän keskellä zonea, melkein. Mitä mieltä Vallu ja Nike on, mistä te tykkäätte? Onks teillä mitä te haluatte pelaa? Morissa. Meidän pitää pelaa. En mä tiedä. Nike. Ihan sama. Ihan sama, okei. No, voitais päät sama. Taas kannattaa varmaan pistää defenseä vähän sammuja. Yksi tää kärsitetty Dynamoilla on se, että pitää hallus meidän overlookia ja sieltä voi inkkaa tällas hommat koko ajan ekho. Eli puolustat vaan meidän zonea. Joo. Mä yritän hyökkää niitten zonea. Mä yritän saada keskustaakin
niinku kontrollia meille, että ne ei pääse niin helposti. Joo, keskusta ja niiden zona, että tavallaan jos ne pääsee hyökkäämään, niin sit tavallaan voit mennä, tiedätkö mikä overlook, se on niinku tavallaan, se on siinä zona, se zonen vieressä on se korkea. Joo, just se. Joo, niin sieltä on hyvä, dynamo. Yes. Joo, mulla on jotain noin tää sama se vesasetti, aina pysyis sillä. Joo. Vaikea uskot retspit nyt alkais käyttää. Echo. Meistä eikin tii. Fifty tune. Aha, ne flankkaa se. Varo fase tulee ylös. Varo näin. Että pommi. Nyt se tulee, se kiertää se firewallista. Timo on sana. Ja Slose myös. Aha, mä kuulin. Maxellä on kusi. Se on ihan siinä heti alhaalla, kun menee alas sinne. Myös kohtaan. Sain tiimin. Redspit on tässä vähän ongelma. Redspit on niitä sana. Redspit on niitä zona. Keskellä, Pasi on mun access. Tuossa Deke on niitä zona. Yritä saada Redspit taaksepäin. Nyt mä näytän, kuinka mä tulen silleen käyttää. Kaksi on kuullut, kaksi on kuullut. Cry. Ken niiden zonessa. Pause, mun ex. Näyttää keskeltä hyvältä. Ne on kaikki niitä zonaa. Joo. Oota vallu, mä saan kohta hypy. Ja mä sain sen. Ehkä on pian. Yks on tulossa sniperista ylös, varo, varo. Sain tiimi. Sain deko. Sain busin, sain busin. Sain sniperin. Kaksi on elossa. Hyvä. Yks nyt overlookissa on, kaks on nyt overlookissa. Kraken. Kraken sai mut sit tulee overlookissa niitä zonella. Yks voi jo pitäis vielä saada. Yritä ninkkaista. Team sai mut. En saanut zoneen. Saat ainoa, vallo. Ei kun Nike. Nike on. Kyllä me saadaan toi vielä pois minä aika.
On kai niitä sanoo. Pasi kiertää nyt sniperplatin kautta. Kraken valmiina. Ootehän hetki, mä tuun katsunkaan. Oire, et spiti toki on. Yritän hommat suonin takas. Oli pakko käyttää. Ei mitään. Mä hyppään suhuun. Kraken niiden zonessa. Joo, red spit. Tää red spit. Hyvä. Yksin kuten saa länkkäis sut näin mikkiä. Hyvä. Sain hänet. Team on niitä zonessa. Joku hyppää sen. Puoli minuuttia aikaa. Timmo nyt sano, 15 sekkaa. Kymmenen sekkaa nyt saa nyt sano. Katso sinä nyt sano lähellä oikean puolella. Onks niin meidän sano? Ei oo, ei oo. Yes. Oh. Helppo. Oh. Helppo oli. Kuumottavaa ja sitten se jotain helppoa. So Warehouse. En ne päättää mitä moodia pelata. Ei katsota yks voitto vielä, niin saadaan Finlandilla kuluttaa. Niinpä tietenkin. No mitäs nyt vois nopeasti kelaa, et vois tehdä vähän paremmin. Enemmän tappoja. Red Spit sai sen oikeen tota boksin. Jos mä pääsen sinne sen jälkeen vaan, se on hito vaikee. Jos mä pääsen vaan oikeen puolella, niin... Niinku, sitä... Mä tykkään olla vasemmalla, niin mä saat sen oikeen boksin haltuun heti kärjäs, niin tota... Pitää vaan päästä sinne ensimmäiseksi. Joo, no niillä on kaikki paineet nyt, niin on pakko voittaa. Juu. Ei mitään hyvää peliä, vaan kaikki. Ei oo mitään hävittävää. Ois nyt ollu jotain seikkailu henkeä ottamaan Stavakontrollin tai Rainmakerin, mutta ei kun vaan Splatzone uudestaan. Joo, tosin eikö saakeli se sijaat, sää... tietää tos... ihan hyvät blasterille paljon Splatzoneja pelata. Eiks säännös oo sitä, että ei saa mennä kahdesta samaan? Vai onks se? Tii, pitäis käydä kattoo noita. Mä käyn nopea kattoo, jos on niin vittu, lopetetaan pelaaminen. Ei oo mitään saamassa sääntöä mun mielestä. No ihan sama. Voitetaan tää. Voitetaan täällä. No sai, mut tiimifaasi on vasemmalla. Sai slosserin. Hyvä. Pitä vaan hallussa oikea puoli. Ne pystyi, ne on hyvä. Mä respitun. Ei mitään. 52 on zonella. Peilaa. Se kuoli. Sai respitun. Kaks on elossa niillä. Mä menen oikealle puolelle. On kiva, mulla on kustomi vahingossa. No. Sekin auttaa asiaa. Säästä kreikäni. Yks on mun takana. No. Sain fasin. Saat aina valolla. Oota, mä hyppään kohta suhe satelossa. Ei sitä käy. No, mä treidasin tiimin kaa. Joo, ei mitään, hyvällä. Kreiken aikaa. Kreiken sana. Onks se respit? Joo, se respit. Kreiken konteerin lähellä. Hyppään. Samun luokse. Oho.
Reds pitää kontaktin vieressä, Pasilla on Inksuuka vasemmalla. Käytti sitä joo. Vasemman puolella vielä. Timo, meidän oikeas huljetus. Onks toi meidän Kraken? Ei. Se on molemmilla. Varo Sammo. Mä sain kaks. Joo. Nyt sä oot Zone. Sain Soldierin. Pasi on heikko vasemmo. Vissä katsot, ne on pakko saada. Mulla on blinkki. Mä kuulin oikein tulla. No. GG. GG. No ei mitään. Hyvä yritys. Hoppe jo häpeä. Mennäänkö nukkua? Hyvät pelit oli. Hyvät pelit. Kiitos kaikille. Ensi kerralla sit voittaa.